Tässä on Igorin Russia-kanava ja tänään me ollaan suomalaisessa kaupungissa Viipurissa vihdoinkin. Tällä videolla me kävellään upealla kevätsäällä halki turistikohteiden, historiallisesti suomalaisten paikkojen ja sitten niin kuin asuinalueiden läpi. Tilaa mun kanava, tykkää ja jaa. Tästä tulee upea reissu. Let's go! Pietarista Viipuriin pääsee kätevästi tällaisella pikajunalla Lastechkolla. Joo, ja siinä kestää tunti 15 Pietarista Viipuria ja saman verran takaspäin. Lippu maksaa 350 ruplaa. Mä ostin itse sieltä kassalta, mulla oli 2 minuuttia aikaa ennen kuin juna lähtee. Mä olin vielä siinä vaiheessa ulkona Suomi-aseman ulkopuolella. Mä turvatarkastuksen lävitteen ostaa lipun ja juosta siihen. Mut kyllähän kävi hyvät säkeä, kun ei ollut hirveästi ruuhkaa tai ollenkaan ruuhkaa. Juna tietenkin oli aika täynnä. Toki kaikille riitti kuitenkin istumapaikat. Nasta sitten sain ostettua paluulipun kondyktööriltä. Ja pitäkää lippu sitten mukana. Lippu mukana se tarkastetaan tai porteilla. Portit avautuu sillä koodilla siinä, lipun koodilla. Ja sitten kondyktööri tarkastaa vielä uusiksi. Erittäin mukava juna, kulkee nopeasti. 3 pysäkkiä vaan. Yksi niistä on Terijoki. Jos asuu tai oleskelee Pohjois-Pietarissa, niin halutessa voi hypätä itse asiassa Udelnäe-asemalla, niin ei joudu ydinkeskustan ruuhkiin. Билет. А я вижу, как вы не так, а вот так вот. Nyt ollaan Viipurissa. Лера, пошли в сторонку, найдем.